Tervetuloa kaikille, meikään on Epämassa ja Viipperi. Älä nyt taas logita, mä en tykkää susta. Mutta kuitenkin, tämä tulee YouTubeen meidän, tai tämän käyttäjän ensimmäisen videona. What? Mitä tapahtuu? No ei vai kun mä tän tiesin. Siis, elikkä tässä on Minecraft-huone. Tai siis tämmönen kaivos. Kaikki pelaa Minecraftia tietää. Noin. Sänky, yöpöytä, kuninkaallinen sisääntulo. Tuo voisi tehdä muuten punaisen maton. Niin korkeintaan tän yhden blogin. Liinästi. Sitten tehdä tuon punaisen maton. Vähän siistiä ei. Mä oon fiksu ei. No ei voisiko. Ainakaan. Löysin spawnveri. Löysin musiikkidiski. Ne pois. Mä en tykkää sitä. Mä vihaan lampaita, koska mä en löydä niitä ikinä. No okei, löydän mä niitä joskus. Mut siis sillain niinku, aina kun mä löydän harva. Sitten saattaa tulla mun läppäriltä, tai siis sitten tää on niinku mun ja mun isoveljen, eli Persun kolmosen. Tai Persun. Tää tilikäyttäjä, tai tää niin, YouTube-tili. Niin siitä sitten, tää voisi ottaa muuten pois. Niin joo, siis heti kun tulee, mä teen varmaan, jos ne joku katsoo tätä, niin mä teen heti uuden videon. Tai siis aloitan uuden Minecraft-maailman. Ja teen sitten. Ja sitten jos haluatte, pistäkää kommentteihin. Niin se Minecraftin maailman nimi, minkä te haluatte. Sitten tykäkkää siitä, mistä te itse tykkäätte. Ja tykäkkää siitä kommentista, niin se olisi ihan jepa. Meinaan kun se on ihan kivaa. Mä kuvaan sitten puhelimella. Mä tuun kuvaan ehkä paremmalla puhelimella. Mut, tai no, en tiedä, Persun puhelin. Mut, toho siitä turtsi. Mut se saa. Mut mä rupean ehkä saavan tehdä sen rupean kuvaan ehkä mun omalla puhelimella. Se kosketus näyttää niinku tähtiin. Sitten tulee, tällä kanavalla tulee Minecraft Let's Playtä. RTCtä saattaa tulla, eli Road to Commander jostain. MV2, BO1. Ja sitten se BO1 saattaa tulla sillä isoveli pelaa. Sitten mä kuvaan, mut kummankaan naamaa. Tai siis saatan mä näyttää sillä, että mä kuvaan. Sitten mä niinku näytän isovelin naaman nopeasti ja sitten taas kuvaan. Sitten saatan kääntää itteni kohti. Sitten taas kuvaan. Niin. Aika jännä. Mut kuitenkin. Mä en tiedä oikein mitä mä tekisin tässä kun mä katoin tuo. Ei kun mä voisin hakkaa ironit sieltä kun mä löysin täältä. Täällä on niin sairaasti ironia. Niin mä löysin täältä ironia siltä. Niin mä hakkaan täältä ne pois. Sitten mä löysin. Otetaan sitä, että mä näen täältä. Että mä tulin täältä. Tossa. No et siis. Mihin mä jäin? En minä muista. Ja se on.
Mä aloitan heti uuden. Tää on kello on nyt 8 illalla. Päivä maanantai. On pitäis satoa, eli silloin mä tein ainakin video. Mä en tiedä mitä niissä tekee. On 2 isoveljeä. Sen kun mä teen itse sen RTCn ehkä. Niin sitten VO1, kun mä oon mun isoveljen kanssa vaan 2 kotona. Niin niin tää saattaa olla kohta. Tässä pistetään vähän musaa vielä. Mä näytän hienon jutun. Tai no, hienon. Piru. Loppu. Tai ihan parempi biisi. Tai no, molemmat on yhtä hyviä. Miksi mä painan tosta? Pistää vähän pienemmän. Näin. Beissi. Mä näytän siellä kulmassa, missä mä olin. Mä näytän siellä hienon jutun. Yeah, bye. Dun. Voi pitu, en mä halua tommoista. No. Se olis vaan terve menossa. Se oli epämasaa ja Persun tilin ensimmäinen video. Se on moro!